No niin, lentopallomaajoukkueen kapteeni Antti Ronkainen oli meillä mukana Puma M1 treeneissä tänään. Miltä se tuntui palloa pelata tänään? No vaikeaa oli kyllä palloa pelata tänään, että 3,5 kuukauden tauko, ettei ole koskenut palloa, niin sanotaanko, että on se joskus ollut vähän helpompaakin, mutta jostain se on aloitettava ja mukavaa oli taas kyllä koskea palloa. Sulla on aika paha loukkaantuminen alla ilmeisesti ja leikkauskin, niin kerrotko siitä ja miten oot nyt toipunut sitten? No joo, paha siis otettiin pala luuta pois tuolta polvesta pois ja semmoinen 3 kuukauden toipuminen tulee tässä, että vielä semmoinen kuukauden verran ehkä vähän jopa alle, no joo kuukausi, niin pitäisi olla sitten tosi toimissa mukana. Et vielä on mennyt aika vähillä hypyillä, mutta kyllä tässä jo voiton puolella aletaan olemaan. Mitenkä huippupelaajan pää kestää loukkaantumisia ja niistä toipumisia? No ei se helpointa ole kyllä, että koittaa keskittyä niihin positiivisiin juttuihin ja kyllä tämä ammatti vähän semmoinen on, että niitä vaan joskus ehkä sattuu tulemaan vähän kaikille ja ne ei aina ole itsestäänkään kiinni, että niitä voi tulla. Mutta ei mitään, ei se auta kun painaa hommia vaan ja tullaan aina kovempana takaisin ja onneksi tässä tosiaan ollaan jo voiton puolella, niin ei enää pitäisi mennä hirveän kauan, että pääsee taas kunnolla pelaamaan. Sulla taitaa Ranskaan olla sopimus olemassa. Mikäs joukkue se olikaan? Joo, Plessis Robinson Ranskan liigasta ja varmaan siinä 2,5-3 viikon päästä sinne sitten lähtö, niin oli kyllä tosiaan mahtavaa, että päästä tänne ottaa vähän tatsia, kun ei ole ihan liikaa tullut tässä viime aikoina, niin ennen kuin lähtee sitten sinne. Hieno homma. Onko sulla jotain terveisiä Puman nuoremmille junnuille? No tsemppiä kaikille kovasti peleihin ja reenatkaahan kovasti ja kuunnelkaa valmentajia ja ei mitään muuta kuin tsemppiä kauteen. Kiitoksia Antti. Kiitos.